mä palaan vielä tuohon tarvitsevuuden paradoksiin parisuhteessa. Jos sä pystyt olemaan täysin auki, täysin tavallaan niin kuin oman itsesi varassa, ilman rakennelmia tai ilman jotenkin sellaista, mitä ego tarvitsee, koska sehän tarvitsee sitä todistelua, sun ego tarvitsee todistelua siitä, että olet rakastettu tai toinen haluaa sinua tai sinulla on joku merkitys, joku status, joku tarve tässä parisuhteessa. Ja silloin, kun pystyt olemaan auki ja avoin ja rehellinenkin ehkä, niin sitä tarvitsevuutta ei ehkä tarvita. Ja se on ihan älyttömän mielenkiintoista, jos sä pääset tilaan, jossa sä aloitat uutta suhdetta. Ja siinä ei tavallaan tarvitse niin kuin todistella mitään. Vaikka mä ymmärrän täysin, että suhteen alussa halutaan tuoda jotenkin ne kaikki parhaimmat puolet esiin ja olla edukseen eikä kertoa välttämättä, jos joku asia häiritsee. Niin tällä mä tarkoitin videossa, kun mä sanoin, että jos on sinut itsensä kanssa. No, jos sä olet, niin kuin tunnet itsesi hyvin ja sin kautta olet sinut itsesi kanssa, niin sulle ei ole tavallaan semmoista tarvetta hyväksyttää itseäsi enää. Se on jotenkin niin kuin, että joko sinä miellytät tai et miellytä. Ei ole tarvetta